huijakkaa. Taas on aika vierähtänyt. Mä oon niin... Sinänsä ihan kiva, että ihmiset ei ole enää hirveästi niinku kaipailu niinku kommenteissa ainakaan näitä mun Livboxin avaushommia, koska nää aina venähtää mulla nykyään. Tai ainakin nyt nää kaksi edellistä kuukautta on venähtänyt tosi pitkälle. Mutta me avaamme tämän nyt tänään. Ja tosiaan niille ihmisille, ketkä ei tiedä, niin Livbox on tämmönen musta boksi, joka tulee kerran kuussa. Mä pistän hinnat tähän, eli siinä on 1 kuukauden, 3 kuukauden ja sitten 6 kuukauden periaatteessa mun muistaakseni. Täytyy vielä tarkistella, onko sinne tullut jotain lisää tänä aikana, mitä mä en ole katsonut. Mun hiusten väri melkein, eli punainen on tässä kuussa. Tykkään erittäin paljon, yllättävää, koska joulu joka kuukausi. Livbox tuo mukanaan ihanan yllätyshetken joka kuukausi ja tilaajat usein kertovatkin, että Livboxin saapuessa tuntuu siltä kuin saisi joululahjan kerran kuussa. Lahjoista puheen ollen haluaisimme tehdä joulukuustasi makeamman ja pakkasimme boksiin myös käsin tehtyjä tryffeleitä. Toivottavasti ne eivät vanhene kauhean helposti. Toivottavasti maistuvat. Boksista löytyy myös muita mukavia lahjavinkkejä. Hyvä Marjo. Kuten yllätystuoksu miehelle, hieman erilaisia lahjailijoita, elämyslahjoita, joka tarjoaa Livboxin tilaa upeat joululahjat tarjoushintaan. Ja sitten täällä on 5 tuotetta. Mä nyt varmaan elämyslahjat. -10%. Tän kuun loppuun asti voimassa. Tämmönen lipuska. Täällä on taas tämmönen toinen lappu, missä lukee, että jaettu ilo on paras ilo, sanotaan. Halusimme joulun kunniaksi laittaa mukaan 1 tuotteen myös miehille. Inahduta tuoksulla puolisosia ja isäisi tai ystäväsi. Calvin Klein Euphoria Golden EDT. Aistikas, mausteinen ja itämainen tuoksu miehelle, joka haluaa tulla huomatuksi, että hänet muistetaan. Tuoksussa on muun muassa inkivääriä, kanelia ja ambraa. Saattavana hyvin varustelluista tavarataloista ja päivittäistavaran myymälöistä. Hei, mä näen meikkejä. Tää on aika hyvä tuoksu, mutta en mä tiedä, onko tää niin jaukon tyylinen, mutta voihan se aina kokeilla. Harvemmin se kyllä näitä matkakokoja kokeilee, mutta... Ja sit täällä oli nää tryffelit. Tämän näköisiä tryffeleitä. Mikä on toisaalta kiva, mutta ihan ensi kerraks... Jaakko ei näitä voi syödä, koska näissä on pähkinä. Mahdollisesti. Mutta täällä on myös maitoa. Ja täysmaitoa. Joten mä en voi syödä näitä, koska mulla on laktoosiintoleranssi, mutta katsotaan saaks me vietyä nää työpaikalle jollekin. Ja tota, mä otan näistä meikeistä, koska olen meikkifriikki. Ja täällä on Paesen silmämeikkikynä. Ja tota, tää on tämmönen, missä on glitteriä näkyy tossa päässä, että tää on ilmeisesti musta. Sama juttu koskee tätä kynänpäätä. Siinäkin on glitteri. Ja sitten kun tätä swatchaa, oho, tämähän oli yllättävän pehmeä. Mä siis on erittäin yllättynyt tästä tuotteesta, mutta siis tota, missä tää on tarkennettu? Tohon varmaan saa hyvin tarkennettu. En näkyykö? Siinä vähän vilkkuu, tosi vähän, mutta siis näissä valoissa. Mä en kyllä paljalla silmällä näe ne glitterit, mutta on aika jännä. Musta veden... vedenkestävä silmänrajauskynä. Sisältää juhlakauteen sopivaa glitteriä, levittyy pehmeästi ja pysyy koko illan saatavana verkkokaupasta. Hurly Burly Nails. Pystyppi. 4,95 €. Tai sit sieltä siis varmaan uutena vuotena aikas prima donna. Tämän koko on aivan uskomaton. Kattokaa nyt minkä kokoinen. Todellakin skandal. Mulla on ollut tänään tämmönen päivä. Scandalize. Uhu. Tiimalasin muotoinen harjaosa myötäilee ripsirajaa. Taivuttaen ripset ylös ja ulospäin. Lopputuloksena on pitkät tuuheet ja näyttävät ripset ja avartunut katse. Harjaosa on muotoiltu siten, että se tavoittaa lyhyimmätkin ripset ja levittää niihin tasaisesti ripsiväriä. Lisäplussana harja kampaa ripset auki, joten ripsiin ei jää pakkuja.
Ripsiväri pysyy ripsissä tuhraamatta ja rapisematta vähintään 16 tunnin ajan. Aina vähän kysymysmerkki. Saatavana hyvin varustelluista tavaratalosta ja päivittäistavaramyymälöistä. OVH-hinta 11,50 €. Sitten täällä oli... Oh! Hei! Mä löysin tämän asian, mikä voi olla todella hyödyksi. Tietysti naisten versio tuosta hajuvedestä. Elikkä Calvin Klein Reveal Edelleen. Eau de Parfum. Lämmin itämainen tuoksu, jossa on karkean suolan tuoksuvivahde. Keskellä tuoksuvat kurjen miekka ja ambra. Pohjalla taas santelipuu ja vetiver. Saatavana muun muassa hyvin varustelusta tavaratalosta ja päivittäistavaramyymälöistä. Täällä on niin kuin varmaan kaikissa. 48 € on se täyskovane. Tai 30 ml. Ei tossa ainakaan muuta kokoa, joten... Mä oon niin nirsa näissä hommissa. Mä oon niin epäaikuinen hajuvesissä. Tai siis silleen, mä tykkään tosi makeista. Ihan oikeasti tosi makeista. Jos te ootte ikinä tuoksuttanut sitä Bon Bon hajuvettä Victoria Rolfilta, niin se on tota... Siis se on niinku mun juttu. Niin aina tämmöset aikuiset hajut, mitä normaalit ihmiset varmasti käyttäis, niin nää ei vaan oo niinku mun juttu. Sitten täällä on tämmönen kuin LV täyteläinen jalkavoide. Ja mä siis nykyisessä työssäni seison 8 tuntia päivästä suurin piirtein. Niin oh my god, mulla ei ole mitään jalkojen hoitotuotetta, joten tää tuli aivan täydellisellä hetkellä. Jalkavoide sisältää runsaasti kosteuttavia hoitavia aineita, kuten 20% kosteuttavaa glyserolia, joka auttaa pehmentämään kuivat ja karheat jalat ja kantapäät. Ei jätä jalkoja tahmeiksi, levitä voidetta iltaisin puhtaan jaloille. Voit tehostaa vaikutusta putoamalla kuivilla sukat jalkoihin. Voit käyttää myös käsivoiteena erittäin kuiville käsille. Ja tää on 75 ml, eli tämän hinta on 5,50 €. Aivan mahtavaa, tässä ei ole hajusteita. Se nyt ei olisi haitannut jaloissa välttämättä, mutta niinku hyvä sinänsä, että ei ole. Ja sit täällä on Vision tai miten ikinä se pitääkään lausua, niin Sensitive Skin Dynamic Hydration Rich Cream Plump Skin Smooth Dry to Very Dry Skin. Tää ei välttämättä oo mun juttuni, koska mulla on pintakuiva, mutta mulla nyt ei oo ihan niinku kuiva, mutta joo. Vahvistaa ja rauhoittaa. 24H kosteuttava voide auttaa parantamaan ihon omaa kosteustasapainoa. Raikas ja samettinen voide auttaa vahvistamaan ihon jättäen ihan pinnan pehmeäksi. Sisältää ihoärsytyksiä rauhoittamaan mineraalirikasta Thermal Spa lähdevettä. Suositellaan herkälle iholle. Levitä voidetta kasvoille ja kaulalle puristuksen jälkeen saatavan apteekista. Ja 25,90 € 50 ml. Tää on 15 ml puteli, mutta niinku... Täällä oli nyt 3 täyskokoista tuotetta. Mä en tiedä, että tää hajuvesi tuoksuu taas niin paljon, mutta en mä nyt ainakaan huomaa mitään huikeeta. Haha. Tää voisi olla semmonen yövoide kautta mun dekolttee voide. Koska niinkun... Mä rasvon aika paljon tätä aluetta nykyään ja kaulaa, koska naisilla se on ensimmäinen paikka, missä näkyy ne vanhenemisen merkit niin herkästi, niin mä oon yrittänyt pitää siitä nyt aika kauan jo huolta. Tää tuntuu ihan kivalta. Tää niinku silleen esiimeytyy aika nopeasti, että on tää nyt vielä, mä tunnen, että on tahmanen, mutta ei tää enää niin semmonen, että just on pistänyt voidetta fiilis. Ja... Mä haluan kokeilla tuota jalkahoidetta. Mä sain Jaakolta joululahjaksi tämmöset pörrösukat. Mä pistän roikin tänne. Paraa! Tällä hetkellä mä nyt tykkään ainakin tosi paljon tästä jalkavoiteesta. Mut kattoon pidemmän päälle sitten, tekeekö se mitään. Mutta oli ainakin kiva levittää. Yes. Tää oli nyt tämmönen boksi. Mä tykkään kyllä tästä boksista sinänsä, mutta vähän harmitti nuo tryffelit. Mä en voi syödä niitä, koska ne ei tosiaan ole laktoosittomia. Ja sit sekin, että ensi vuodelle ehkä toivoisin boksissa jotain semmoista tosi niin kuin yllättävää. Että joo, mä ymmärrän, että ei ole niin kuin hirveästi valinnanvaraa, että aina tulee joko meikkiä tai voiteita.
se nyt vaan on tämä kosmetiikka-ala. Duh. Mutta niinku kyllä mä jotain semmoista niinku uutta, mitä ei välttämättä olisi kuullut vielä. Tai niinku vähän se tyylistä niinku noin. Oli ne eyeshadow shieldit siinä yhdessä boksissa, että sai pistettyä tonne silmämeikin alapuolelle. Muuten ihan jees. Jees boksi. Joo, mutta kiitos kun katsoit. Mä koitan tehdä tässä vähän tämmöstä päivittelyvideoa, tai en mä tiedä, voin mä tässä lopussakin nyt selittää. Eli siis, jos sua ei kiinnosta kuunnella enempää, niin hei, mui mui, nähdään seuraavassa videossa. Mutta tota, mä oon tässä nyt suunnitellut ainakin tekeväni uuden vuoden meikin. Mä koitan saada siihen enemmän kuin yhden luukin, mutta katsoin, niin mulla loppuu vähän niin kuin päivät tässä ja aika. Ja tota, mä oon ajatellut myöskin tehdä semmonen 2014 suosikit videon tai joku vastaava semmonen vähän, että kartoittaisin, että mistä kaikesta mä oon tykännyt niin tosi paljon tänä vuonna. Mä en viime vuonna semmoista tehnyt, niin mä ajattelin, että vois tänä vuonna kokeilla. Ja joo, eipä oikein. Sitten mä oon myös ajatellut hankkia uuden vlogikameran, mut se nyt on vähän semmonen pitkän ajan tähtäimellä ehkä hankittavissa, en tiedä. Mä vähän kaipaisin semmoista helposti kannettavaa, niin sitten voisin tää vlogivideoita tulla enemmänkin. Mä ihan tykästyin siihen tossa kun tein noita vlogmas-hommia, niin siinä tuli kyllä joka päivä tehtyä, niin se oli ihan kivaa. Ja tota, työpaikalla puurtamista, että siinä nyt menee suurin osa päivistä, mutta se on ihan kivaa, joten ei haittaa. Pitää vaan oppia heräilemään aikaisemmin ja sellaista. Jes. Joten nähdään seuraavassa videossa. Aina saa laittaa ehdotuksia sun muita tonne alas ja seurailla mua Instagramissa ja Facebookissa, koska niin siellä mä yleensä ilmoittelen sitten tai laitan vähän kuvia meikestä etukäteen. Yes. Nähdään seuraavassa videossa. Joku kolmas kerta, kun mä sanon tän. Mui mui.